Joo niin, että näin kuuma ja sitten ihan peräkkäin. Kun se on hypännyt näin isoon, että kun menee ensin jo mestari heti ja sitten suoraan sitten vielä isompaa, niin se oli ihan väsynyt jo silleen, että oli ihan löysä tässä välissä sitten. Ennen kulttuuria kaksi laajallaan otsikot, jonka valmistautuu Heikkimäki Jussi Tulosen ja sinne kun ollaan yhdessä aikataulussa 20 vauhdissa. Mä olen ottanut sen rataa, mutta ennen laikien tuli kaikkea sitä lisää. Niin, ja tää on aina tuo kaveralla on helppo. Ei kaveralla painoin mitään etäisyyksiä, niin tossa ei mitään etäisyyksiä. Tässä ei niinku... Se oli paljon parempi, mutta sit mä pelkään, että tuu liian pientä laukkaa. Mä oon pelottanut tässä, että varmaan tuu koko ajan liian pientä laukkaa, mutta se ei ite. Mutta joo, se oli ihan hyvä, että mä en sitten vahingossa otan liikaa ja sit se on epävarma vastaavaa sisältöstelee, kun se on kaveralla rauhallisempi, niin helposti tekee yhden liikenteen liikaa ja sit se on jo liian liikaa. Mä heittelin siellä Urjalla uuden laukon väliin 8. Ja juoksu hyppää. Mutta ihan oma. Mun mielestä mä aina huomaan, mä saatan tehdä metrissä ton 3 4 askeleen väliin, kun tää teki niin yksistä. Mikä väli? Toi pystytauksen toi reurustointi nyt. Niin mä tein ehkä sen vahingossa. Mut ei se mitään. Eikö se ole vähän kaarilla? Ei. Ihan sitä. Sitten se tuli vaan liian iso laukkaa tossa sarjaa, mutta nyt mä olin hyvin itse pystyssä. No nyt sitten sä tulit niitä mielestä aika lailla samalla lailla lähestyä. Joo. Tää lähti painaa ihan hulluna, mutta sit mä toivoin sitten taas niinku... Ei voi siellä välissä, ei voi tulla ekalle sitä.